No niin, nyt alkaisi Samurai 40cc viritysosa 13. Ja mä siinä edellisessä jaksossa mä dynootin tätä tässä mun PH-penkissä ja sitten ilmeni, että tätä Samuraita vaivaa semmonen ilmiö, että se kylmällä moottorilla kiertää paljon enemmän ja siinä on enemmän tehoja ja sitten kun se kuumenee, niin se menettää niitä yläkerroksia aika paljon ja siinä ei niinku ei ole ollenkaan semmoisella miellyttävällä tasolla vielä ne hevosvoimat, niin tässä jaksossa mä yritän selvittää, että mistä se oikein johtuu. Ja nyt mun epäilykset kohdistuu tuohon läppärunkoon. Niin nyt mä irrotin tää läppärungon ja nyt mä epäilen, että se syy on siinä, että nämä peltiläpät rupeaa niin sanotusti kellumaan, että kun se moottori siinä käy ja sitten nämä läpät auki ja menee kiinni, niin sitten jos kierrosluku kasvaa tarpeeksi isoksi, niin näin niin enää pysyy perässä nämä peltiläpät, että se aukeaa niin vauhdilla, että se kimpuaa takaisin tuosta rajoittimesta, menee takaisin kiinni. Ja nyt mä ostin tällaista hiilikuituläppälevyä, pari kittiä. Tällä luulisi tuleva ainakin sen 10 heppaa. Mutta ennen kuin mä asennan nuo hiilikuituläpäät, niin mä haluan ihan mielenkiinnosta kokeilla, että onko semmonen teoria oikein, että jos tätä pienentää tätä rajoittimen avautumaa, niin auttaako se, kun silloin tää läppä ei pysty aukeamaan niin isoksi, niin silloin sen pitäisi periaatteessa pysyä perässä paremmin. Ihan mielenkiinnosta testataan semmonen juttu ensin. Joo, eli tää alkuperäinen avautuma, niin se on semmoset 7 milliä. Niin, nyt mä taivutin näitä rajoittimia. Se on semmoset 5 milliä nyt. Äkkiseltään luulisi, että tämähän varmasti nyt vaan syö tehoja, mutta katsotaan mikä on totuus. Joo, nyt olisi testattu tuo rajoiteläppien pienentäminen ja ei siinä ole paljon mitään eroa. Tässä tää punainen on niinku se edellinen paras ja täällä alakerroksilla kyykkää, mutta yläkerroksilla aivan sama, no ehkä jopa vähän parempi, mutta ei silti merkittävää eroa, että silti pätkii. Sitten viimeisellä veolla se rupesi jo kyykkäämään tuossa aika hyvin, että saattaa olla, että nyt pitäisi taas muuttaa suutinta, mutta ei se niinkö merkittävästi helpota tuohon pätkimiseen, eli vaihdetaanpa suoraan ne hiilikuituläpät seuraavaksi.
Niin, nyt mulla on nämä hiilikuituläpäät tuolla. Oikein on kisasen näköiset. Ja kyllä nasahtaa kiinni. Mä taivutin noita rajoittimia nyt uudestaan auki sen 2 milliä, että se on nyt se 7, mikä oli aluksikin. Pistin noihin ruuveihin lukitetta tuonne, niin ei ainakaan kiinalaiset ruuvit pyöri ulos siinä kesken kaiken ja pillaa koko homma. Niin, nyt on testattu nuo hiilikuituläpäät ja eipä se harmi kyllä sekään korjaa sitä ongelmaa täysin. Tai ei oikeastaan juuri ollenkaan, mutta tässä on nyt niillä hiilikuituläpillä kylmänä niin tällainen tommonen kuoppa tuossa ja sitten taas nousee ja hyvin kiertää 11 000 ja melkein 3,5 heppaa asti menee. Sitten tää punainen oli se edellinen paras, että siihen nähden niin keskikierrosvääntö on kärsii aika huomattavasti. Ja sitten on niillä hiilikuituläpillä kuumana niin paranee ja nousee 3,6 heppaa. Kyllä ne näköjään auttaa ne hiilikuituläpäät, mutta ei paljon, että se taas sitten tippuu tuossa. Aika harmi homma, kun mä olin oikeastaan jo ihan varma, että no hiilikuituläpäät auttaisi tohon, mutta ei. No nyt sitten kun se silloin kylmänä kyykkää justiinsa tuossa, justiin tässä piikkitehon kohdalla, niin se minusta kertoo, että se kipinä ei ole tarpeeksi voimakas, että sinne kun se pakoputki ahtaa sylinteri lisää seosta, niin se kipinä ei enää sinne sylinterin tulee niin kova paine, että se kipinä ei jaksa lyödä. Se olisi niin teoreettinen selitys tuolla. Ja sitten kun se kuumenee, niin se paine kasvaa entisestään, niin sitten se niin lakkaa kokonaan lyömästä ja se ei enää pääse yli siitä. Vaikka mulla pitäisi olla aika vahva kipinä tuossa itse tehyssä CDissä, että se on niinku tosi semmonen selkeä sininen kipinä. Mutta ehkä se ei sitten riitä. Se on oikeastaan viimeinen järkevä vaihtoehto, mitä mä keksin tähän. Se pitää sitten seuraavaksi yrittää korjata. 3,6 heppaa lähti. On tää tulpa kärkiväli jo 0,7 milliä. Tätä kinmaa on kyllä jo koittanut pienentää, että jos se jaksaisi lyödä sen kipinän paremmin, kun pienentää tuota väliä. Mutta se ei tuntunut auttavan, mutta mä nyt viimeisen kerran kokkeilen, mittaan tuon kunnolla. Mä pistän sen johonkin 0,3 milliin, niin jos se jotakin vaikuttaa. Niin, nyt mä vähän napuutin tuota kärkiväliä. Se on niinku vähän yli 0,3. Katsotaanpa mitä tapahtuu.
mitään se tulpan kärkevälin pienennyskään. Tässä on, tämä oli se edellinen paras ja sitten tässä on hiilikuutoläpillä ja sitten sillä pienemmällä tulpan kärkevälillä tuli pikkusen lisää. 3,68 heppaa ja sitten tässä oli sillä pienemmällä kärkevälillä kylmänä, niin tuli pohjat 3,78. Kiersi vähän pitemmälle. No tuossa se oli jo vähän lämmennyt, että tuota ennen, mutta sitä ei äänittänyt, niin sillä kyllä karjasi niinkö hullu, mutta juu, ei aata. Ei tunnu aattava oikein mikään. No ja tässä näkyy, että kuinka paljon on tullut tehoa lisää siitä, kun mä testasin ekaa kerran tässä Dynossa. Se on niinku tämä. Ja siihen on lisätty siis hiilikuutoläpäät ja 6 numeroa pienempi suuti ja pieni tulopan kärkiväli ja sitten sytytystä 5 astetta aikaisemmalle. Kyllä aika mukava geeni on tässä. Että tämä oli silloin siinä videossa, se mä poltin kumia, niin se oli niinkö näillä tehoilla. Ja tuossa kyllä jännä käydä kokeilemaan, että miten nyt kiihtyy, mutta kyllä mä haluan ensin sitä tässä Dynossa kehitellä loppuun asti, että se kunnolla lähtee täältä ja kiertää niinku PV 80-luvulla. No niin, seuraavaksi mä testaan, että onko tosta mun ite valetusta läppäkotelosta ja Minarellin läppärungosta mitään apua. Eli taas tuo Samurai vakio läppärunko ja sitten tässä on Malossi hiilikuutoläpäät, että se ei ole ihan vakio, mutta katsotaan, että miten auttaako se mun tuo parempi läppärunko oikeasti mitään verrattuna tähän vakioon. Ei nyt tuossa sitten noilla vakio läpillä testattu. Se kävi hirveän laihalla. Ei oikein tahtonut lähteä kääntyä ja huusi kierrokset hirviästi ja piti ryyppy päällä ajaa. Eli tää punainen olisi vakio läpillä, että aika paljon surkia, mutta silti kylmällä koneella kiersi silti ihan yhtä hyvin. Se todennäköisesti kävi kuitenkin laihalla, että jos vahtasi isomman suuttimen, niin se saattaisi hyvinkin saada samaksi tuo. Mutta ei nyt millään jaksa alkaa säätää uudestaan tuo kaasaria niille vakioläpille. Niin. Kyllä se näyttää, että ei nuo vakioläpäät niin huonot ole, että ei ole selvästikään se läppärunko suurin kuristus tässä. Et jos haluaa virittää tämmöstä, niin ei ole kyllä mikään pakko tehdä parempaa läppäkotelusta.